Tällä videolla ilmanpuhdistin on asennettu alipaineistettavan tilan ulkopuolelle. Avaa ensin kansisalvat. Lukitse PA-Control-yksikkö kansisalvoilla ilmanpuhdistimeen. Avaa ilmanpuhdistimen ohjausliittimen suojatulppa. Kytke PA-Controlin välijohto ilmanpuhdistimen ohjausliittimeen kohdistusnuolet vastatusten. Kiristä holkkimutteri kevyesti. Käännä ilmanpuhdistimen valintakytkin asentoon PA-Control ja käännä sitten PA-Control potentiometriasentoon 0 paskalia. Kytke sitten ilmanpuhdistimen verkkojohto maudotettuun pistorasiaan. Odota 10 sekuntia, jolloin PA-Control kalibroituu automaattisesti arvoon 0 paskalia. Kalibroinnin jälkeen vie mittausletku alipaineiseen tilaan ja varmista sen kiinnitystä esimerkiksi teipillä. Säädä sitten PA-Control-säätimestä haluttu alipaineen ero välillä 0-15,5 paskalia. Odota hetki. Jauhaisessa käyttöönotossa paineeroksi asetettiin 7 paskalia. Hepamatic PA-Control saavuttaa ja säilyttää halutun alipaineen eli tässä 7 paskalia. Käyttöönotto on nyt valmis.